Seukkari selvittää. Moi, mun nimi on Antti. Ja minä olen Salla. Tänään meidän pitäisi selvittää semmoista aihetta kuin symbolit. Mitäs ne on? No ne on, eikö ne ole jotain kuvia? Kuvia, vaikka niin kuin tässä tämä sydän. No niin. Tai sitten tuossa on tuo vessanmerkki, toi WC. Totta. Ja tämähän on kans itse asiassa jonkinlainen symboli. Kyllä. Mitähän muuta voisi vielä olla? Hei, kato Marja. Moi. Onko sulla tossa joku tommonen symboli? Joo. Tää on risti. Tää kertoo Jumalasta. Joo. No. Missäs kaikkialla tämmösiä vois muualla nähdä kuin tässä mun kaulassa? No noitahan nyt on joka paikassa. Niin on. Ainakin Savonlinnan tuomiokirkosta niitä löytyy monta. Totta. Pitäisikö lähteä kirkkoon tutkimaan? Mennään tutkimaan. Lähdetään kirkkoon. No niin. Nyt me ollaan täällä kirkossa. Kato, täällä on vaikka mitä. Kato, heti on. Mietä, kun on täällä taas. Kato, Salla, kato. Mennään tonne. No tuolla on aika monta. Mitä noin on? Mietin noista aika monta. Tiedätkö sie? Onko tämä A. salaseuran tunnus, B. Jumalan merkki, C. vartiointiliikkeen tunnus? Onko tämä A. toivon merkki, B. kalastajien tunnus vai C. veneiden pysäköintipaikka? Onko tämä A. lentäjien suojelupyhimys, B. luonnonsuojeluliiton maskotti, C. rauhan symboli? Ei ollut ihan helppoja. Saitko monta oikein? Tiedätkö, Salla, nämähän oli kaikki kristinuskon symboleita. Niin mikä voisi olla kaikkein vanhin näistä? No, olisiko se tämä risti? Tämä on vanha, mutta ei vielä vanhempi on tämä. Kala symboloi Kristusta, koska vanhan testamentin kertomusta Joonasta suuren vesieläimen vatsassa pidettiin ennakkokuvana Jeesuksen kuolemasta ja ylösnousemuksesta. Kala kuvaa myös ihmisiä, jotka Kristus kokoaa seurakuntaansa ja muistuttaa kristittyjä tehtävästä ihmisten kalastajana. Kala on yksi vanhimmista kristillisistä symboleista. Kun kristittyjä vainottiin Rooman valtakunnassa, he tunnistivat toisensa piirtämällä kalan kuvan maahan, seinälle tai pöytään. Hei Salla, onko nämä symbolit kuitenkin vähän semmoinen historiallinen juttu ja ei tätä päivää? En tiedä. Mulla on yksi kaveri, joka opiskelee yliopistossa, niin kysytään siitä. Joo.
Symboli on merkki, joka edustaa jotain asiaa. Ja vaikka symbolit on yksinkertaisia, risti tai kala, niin ne pitää paljon asiaa sisällään. Jep, ja symbolit on käteviä myös siitä, että kaikkea ei tarvitse sanoa ääneen tai kirjoittaa, kun voi käyttää symboleita.